Mennäänkö tupakalle? Oletko kyllästynyt tähän? Onko vaikea pysyä pystyssä tupakoidessa? Eikö tupakka osu suuhun? Näyttääkö tämä mielestäsi hyvältä? Kärsivätkö sosiaaliset suhteesi huonon tupakointisi vuoksi? Olisiko aika tehdä asialle jotain? Ratkaisu on Tupac End. Huippututkijoiden kehittämä vallankumouksellinen naru pitää sinut pystyssä vaikeissakin tilanteissa ja käden sopivalla, miellyttävällä etäisyydellä lempihetkesi aikana. Tupac End. Ratkaisu kaikkiin arkisiin ongelmiisi. Pyysimme alan johtavan asiantuntijan kertomaan Tupac Endistä. Itse hänen polta, mutta alan johtavana asiantuntijana voin vahvistaa, että Tupac Endin hiilikuiturakenne yhdistettynä uusimpaan nanoteknologiaan tuo täydelliset puitteet ergonomisesti parhaalle mahdolliselle asennolle tupakkaa polttaessa tai muutenkin. Tupac End. Ratkaisu kaikkiin päivittäisiin ongelmiisi. Nyt tarjoushintaan 84,99 plus paikallispuhelumaksu. Postikulut eivät sisälly hintaan. Jos tilaat 2 viikon sisällä, saat kaupan päälle saukerasian. Sen lisäksi saat kesäistä ilakointia varten myös jalkapallon, mutta jos tilaat heti, saat vielä lisäksi uunituoreen haravan. Eikä tässä vielä kaikki. Jos tilaat saman tien, saat kaupan päälle pullollisen huurteista. Tupac End. Tilaa nyt! Kaikki tämä nyt vain 84,99. Osta nyt ja saat kaikki huikeat edut kaupan päälle. Ei enää noloja kaatumisia ystävien edessä. Ei enää tätä. Ei enää kiusallisia sosiaalisia tilanteita. Tupac End. Vallankumouksellinen naru. Tilaa heti ja sinäkin voit elää täysipainoista, tasapainoista elämää. Tupac End. Älä odota huomiseen, vaan tilaa nyt.